Se olisi uusi viikko ja tänään on maanantai-päivä. Nyt heti tähän aamuun käydään tosta katsomassa yhdestä liikkeestä, löytyisikö sieltä siihen raivaussahan uutta siimapäätä, niin pääsee jatkaa niitä hommia ja sitten lähdetään Lieden pohjaan ja katsotaan mitä siellä Vesaniemessä on tänään tekemistä. Nyt saatiin tosta siimattua toi 90 ja 8 väylät, eli toi alalenkki tosta, niin sinne tulee taas mökille vuokralaisia nyt 2 maissa tänään, niin piti ennen sitä saada siimattua se alalenkki, niin ei niitä sitten häiritte, kun ne on siinä lomalla. Ja nyt voitais sitten hakea tosta noin vähän lautaa mukaan ja menin TikTokkiin sanomaan sinne, että pitäisi no alkuviikosta se yksi tiipaikka parannella, niin täytyy mennä nyt rakentamaan siihen toi teapadi, niin eiköhän nyt sitten mennä se teapadin rakennuksen pariin tähän seuraavaksi. Eiköhän sitten aloita tekemään tähän sitä uutta teapaikkaa tähän vitoselle. Tähän mä jo ajattelin, että tähän tulee ihan vaan tämmönen samanlainen mikä on tossa Pro-tiillä. Tommonen matala teapadi. Mä nyt tulin hakemaan vähän lisää lautaa kun loppu kesken, niin mä ajattelin tässä välissä vielä tosta ennen kuin mä menen takaisin kasaamaan sen tiipaikan loppuun, niin mä tosta edän kyllästeellä noin 5 viimeistä hirttä, mitkä tulee siihen korjalustaan, kun ne jäi silloin viimeksi tekemättä. Ja ne on tässä samassa paikkaa, missä noin tiipaikan laudat on, niin ne sitten tulee tästä samalla ne vedettyä loppuun, niin eiköhän vedetä ne ja sitten mennään katsoa minkälainen tiipaikka sinne tuli. Tuo olisi nyt valmis toi Ama-vitosen tiipaikka, siihen pitää uusi matto vaan jostakin löytää, niin pystyy sitä alkaa heittää, mutta saadaan taas nyt toi vasen reuna tosta vielä suoraksi ja sen jälkeen sitten voidaankin heittää loppupäivä vaan frisbeitä. Aloitellaan sitten tää loppupäivän heittäminen, niin ajattelin tässä nyt vähän heittoa reenata siihen kisaan, mikä mulla on tossa kuukauden päästä, ettei nyt sitten ihan oo paskaa ja heitä hirveitä krippareita, jos tässä niin jotakin saa vielä pelastettua, niin katsotaan, jos sais ihan semmosen hyvän tatsin siihen mennessä päälle. No, se oli ihan ok. Otetaan nyt yksi ihan niinku maksimidistanssi. Katsotaan miten pitkälle päästään. Ei otti noihin koivuoksiin. Eli tonne päin kun heitettiin, niin 147 mä sain se halodessun lentää. Katsotaan, jos mä saisin nyt Guulaini DD3 osumaan linjaan, niin vois saada vielä vähän pidemmälle. Niin otetaan pari heittoa tähän vielä. Lähdetään sitten kotiin ja palataan huomenna takaisin. Nyt on toisen kerran heitetty ja se 147 jäi nyt parhaaksi mihin tänään riitti. Ja eiköhän täällä on ihan kiva keli, niin lähetä pois täältä ja lähetä tuohon järvelle vähän jetteilemään. Ja palataan sitten huomenna uudestaan asiaan, kun aletaan rakentaa kasin korin paikkaa. No niin, se olisi tiistai-päivä ja mä tuossa eilen sanoin, että tänään oltaisiin alettu kasaamaan sitä kasin uutta korin paikkaa, mutta tossa nyt oli vähän kaikkea muuta ja ei saanut sahattua niitä hirsiä valmiiksi. Niin, se siirtyy huomiselle se projekti, niin tänään voitaisiin ihan vaan sitten käydä tosta heittäisi vähän holaria tuohon 11 väylälle ja sitten käydään vähän siimaamassa ja katsotaan sitten tehdäänkö muuta tänään vielä. Mutta joo, eiköhän nyt lähetä tuohon alkuun hetkeksi siimaamaan, niin palataan sen jälkeen.
mä sain tossa nyt siimattua ja syötyä, niin nyt voitais hetkeksi mennä heittämään tuota holaria. Tänään nyt ei tämän jälkeen enää mitään ihmeellistä ole, kun tää päivä oli varattu sille korinpaikan kasaamiselle, mutta se nyt jäi tekemättä. Niin. Mutta se nyt siirtyi huomiselle, niin käydään tämän jälkeen katsoa vähän minkälaisia ne on ne hirret vaikka siellä, mikä tulee siihen kasin korin paikkaan. Ja sen jälkeen sitten lähdetään kotiin ja tullaan tänne vielä illalla kiertää yksi kierros. Mutta heitetään nyt hetki holaria, että hoidetaan vielä nämä tämän päivän hommat tästä loppuun. Aloitetaan heittää 11 väylää taas. Mä tossa kerran heitin, mutta mulla unohtui drone, niin onneksi ei siinä mennyt vielä. Niin otetaan drone mukaan. Yksi siinä taisi olla lähellä, mikä osui tuohon keppiin tai johonkin ja tuli tänne korin taakse, mutta ei siinä kyllä muuten varmaan mikään tainnut hirveän lähellä olla. Kello on nyt 6 illalla ja mähän tajusin, että huomenna mä en kerkeä siimaamaan ollenkaan, kun pitää sitä korin paikkaa kasata ja näin, niin täytyy nyt hetkeksi tosta lähteä vielä tonne pyörimään tonne kentälle ja siimaileen. Niin ei mitään, eiköhän tosta joku semmonen parituntinen koiteta vielä vetästä, niin sitten ei huomenna tarvii siimata. Ja ei ihan niin hirveän pitkänä ole tää kentäheinä täällä, niin täällä on sitten mukava heittääkin. Kello on 7:50 nyt illalla, niin mun mielestä nyt olisi ihan hyvä aika lähteä kotiin ja palata huomenna sitten asiaa uudemman kerran, kun tulee aamusta 8 kasaamaan sitä uutta korin paikkaa siihen kasiväylälle. Joo, mä tosta vedän vielä safkat naamaan ja lähden editoimaan ja ei mitään. Palataan aamulla. Se olisi keskiviikkopäivä ja nyt tänään päästään rakentamaan se korin paikka tossa kohta. Nyt voitais tähän alkuun tommonen 45 minuuttia tossa leikata nurmikkoa ja eiköhän heti vaan aloiteta toi nurmikon leikkaaminen, niin saadaan mahdollisimman paljon leikattua ennen kuin täytyy mennä rakentamaan se korinpaikka. Nyt voidaankin sitten alkaa tästä tää vanha korinpaikka purkamaan ja viemään nämä vanhat puut tästä pois, niin saa alkaa sitten kasaamaan sitä uutta korinpaikkaa. Ja joo, ei siinä, eiköhän aleta purkamaan. Nyt on saatu vanha korinpaikka purettua ja voidaankin alkaa sitten suunnittelemaan sitä uutta korinpaikkaa tohon. Täytyy vähän kaivinkoneella ja lapiolla tosta tasata tuota maata vielä, niin saa se hyvin lähteen suoraan se uuden alusta. Ja ei mitään, täytyy nyt tosta jo lapio mennä hakemaan ja tehdä tuohon pienet urat, mihin tulee sitten noin ekat hirret. Joo, katsotaan, palataan taas jossain kohtaa, kun ollaan saatu vähän eteenpäin tätä rakennettua. Nyt siihen on saatu suodatinkangas laitettu ja vähän eka ja toka kerrosta alettu tekemään. Täytyy noin päädyt tosta vielä sitten, kun tuo on kasassa, niin tulla myöhemmin vetään sillä samalla kyllästeellä. Niin joo, eiköhän jatketa. Kello on nyt 1:15 ja jo edes toi eka kerros vielä valmis. Tässä nyt vähän meni pisempään mitä mä ajattelin, mutta nyt sitten seuraavaksi voitais tosta noin nitoa toi suodatinkangas tonne sisäpuolelle ja sen jälkeen täyttää se tuolla maalla. Sitten tasotella tosta ulkopuolelta täältä alhaalta noin maat ja että se on siitä suoraan alaspäin ja siihen laittaa toi suodatinkangas. Ja sitten miettiä millä me noi reunat siistitään, että tehdäänkö me siihen lisää jotain lautaa vai koristekiveä vai mitä siihen sitten tekee, mutta eiköhän jatkata. Nyt haettiin noin toisen kerroksen puut tuohon. Siinä alkaa ihan hyvin olemaan, että saatiin tasoitettua ja leikattua tuosta ulkoa toi kangas ja vähän pienemmäksi. Tuohon tulee sitten joko haketta tai sitten pientä kivetystä tuohon reunaan, niin saa siitä ihan tommosen kivan näköisen, mutta joo.
Käydään tähän väliin ottaa pari puttia, niin jatketaan sen jälkeen. Kello on nyt 2:30 ja nyt on saatu tästä tää eka kerros aika lailla valmiiksi. Täytyy huomenna tuohon hakea vielä semmoista turvetta ja sekoittaa sitten toi kaikki hiekka, multa ja se turve sekaisin ja sitten kylvää toi tolla ruohosiemenillä. Niin, tai sen pitäisi sitten yhtä hyvin kasvaa, kun golfgreeneillekin laitetaan aina hiekkaa, multa ja sitä turvetta ja hyvin kasvaa, niin eiköhän me toi saada tosta ihan yhtä kivan näköiseksi. Niin on sitten mukava tossa pelailla. Mutta joo, täytyy nyt tässä välissä käydä pitämässä ihan pikku breikkiä. Palata sitten tossa joskus puolen tunnin päästä takaisin kasaamaan tähän tää viimeinen taso ja sitten miettiä, miten tää tekee loppuun ja koristelee. Joo, palataan kohta. Kello on nyt 5:30 illalla. Me saatiin nyt tää tiipaikka tosta valmiiksi. Täytyy enää huomenna tohon noin kylvää toi alempi tasanne ja noi päädyt vetää tuolla ratapöyhkykyllästeellä, että ei oo tommosia vaaleita kohtia. Sitten on valmis. Mä nyt en oo ihan varma, tuunko mä huomenna tänne vai vasta perjantaina. Tässä Seinäjoellakin pyörähtää tässä vielä tän viikon aikaa, mutta palataan sitten, kun on seuraava työpäivä. Se olisi torstai-päivä tänään jo. Tänään ei olla Liedenpohjassa ollakaan siellä frisbee-kentällä, että lähdetään käymään tuossa Seinäjoella hakemassa leikkuriin noita teriä, niin pääsee taas nurmikkoa leikkaamaan ja sitten käydään katsoa, jos siellä on noita semmosia numerokylttäjä, millä saa noita 100 metrin kohtia sun muita merkata sinne radalle. Mutta tässä nyt, siinä kun mennään sinne Seinäjoelle päin, niin voitais matkalla käydä heittää siellä oma SM-karsinta radalla 1 kierros ja katsoa, että minkälainen tulos saadaan tänään siellä aikaa. Mutta joo, eiköhän nyt lähdetä ajamaan. No niin, nyt on saavuttu tänne radalle. Eiköhän tosta nyt käydä heittämässä 1 kierros. Ja mä en sinne nyt jaksa kamera ottaa mukaan, mutta palataan kierroksen jälkeen miten meni. Joo, mä tossa kävin ensimmäisen kierroksen kiertää silloin pari tuntia sitten. Mä pelasin sen +4. Eli mä katoin, niin se on 996 oli taito sen kierroksen rating. Ja nyt mä sain käytyä tossa Seinäjoella pyörähtämässä hakemaan noi tarvittavat jutut, niin ajattelin tässä paluumatkalla vielä käydä heittämään toisen kierroksen, niin eiköhän mennä heittää. Katsotaan, paljonko saadaan toisella kierroksella. Nyt on saatu toi toinenkin kierros tosta pelattua. Mä pelasin se 5 yli paari, eli sen toi ratingi oli 986. Eli ihan hyviä kierroksia, paljon siinä on kyllä vielä mitä pystyisi tekemään paremmin, mutta ei mitään. Eiköhän nyt lähdetä viemään noi terät tosta sinne Pesaniemeen ja sitten palataan huomenna taas asiaan, kun aamulla mennään töihin. Se olisi nyt perjantai-päivä ja voitais tähän aamuun niin vähän mennä leikkaamaan tätä nurmikkoa. Otetaan tosta tommonen leikkuri tällä kertaa ja lähdetään vähän leikkaamaan. Katsotaan, kun ollaan saatu leikattua tosta noin hetken aikaa, että mitä sen jälkeen tehdään. Nyt on saatu nurmikkoa tosta leikattua, niin eiköhän lähdetä sitten siimaamaan. Että sitähän täällä taas riittää. Tossa olisi 4 väylää vielä, mitkä pitäisi saada siimattua nyt tänään. Niin siihen menee varmaan semmonen parisen tuntia, niin eiköhän vaan tosta heti aloiteta. Niin voitais sen jälkeen päästä vielä ehkä heittää holareitakin tänään. Ei oo tullut niitä tällä viikolla heitettyä. Niin. Mä sain nyt tosta siimattua 7-väylä ja 6-väylä. Vielä nyt täytyy tässä välissä syödä ja sitten mennä jatkamaan. Mä en nyt kuvannut kuin vähän siitä 7-väylältä, enkä kyllä varmaan kuvaa enää noilta muutakaan väyliltä, mihin mä menen, että mä saan ne vaan nopeasti nyt hoidettua tosta alta pois, niin pääsee sitten heittämäänkin joskus vielä.
Kävin tuossa vähän heittää sitä holaria, mutta täällä nyt aika lailla sataa koko päivän, niin joo. Se voisi tää viikolla nyt pulkassa ja mä nyt todennäköisesti viikonloppuna tässä tuun vähän käymään töissä ja pyörimässä ja heittämässä, mutta niitä mä en nyt jaksa kuvata tänne, niin ei mitään. Kiitos, että katsoit videon ja muista tilata kanava ja palataan ensi viikolla.